Metropolia Minno innovaatioprojekti. Koetko vapaamuotoisen keskustelun tärkeäksi työympäristössäsi? Onko työn ja vapaa-ajan yhdistäminen helppoa? Pääsetkö kehittämään itseäsi työssäsi? Millainen ilmapiiri työpaikallasi on? Kuormitutko liikaa työssäsi? Pystytkö vaikuttamaan työhösi? Seuraavaksi asioita, joista pääset keskustelemaan urakaarikeskustelussa. Urakaarikeskustelun tavoitteena on vapaamuotoinen keskustelu työntekijän ja esihenkilön välillä uran eri vaiheissa, ja se on tavoitteellinen ja yksilöllinen. Urakaarikeskustelun merkitys painottuu uran vaikuttamisen mahdollisuuksiin, toiveisiin ja tavoitteisiin, yksilölliseen elämäntilanteen huomiointiin sekä tukeen ja vahvistamiseen työhyvinvointiin liittyen. Keskustelun aihealueet kiinnittävät sekä työympäristöön että vapaa-ajan vastavuoroiseen tasapainoon. Teemojen tavoitteena on muodostaa matalan kynnyksen avointa keskustelua, mikä tähtää työntekijän näkemyksiin uran akuutista vaiheesta sekä tulevaisuuden tavoitteista ja näkökulmista. Vuorovaikuttaen itsesi näköinen ura. Urakaarikeskustelu.